Morjesta, täällä PT Reino ja aiheena voimaharjoittelun ja rasvan polton yhdistäminen. Ihan eka myytti on se, että jos haluaa lihasta kasvattaa tai on saanut jo jonkun verran lihasta ja sitten jos tekee tämmöistä aerobista treeniä, että lähtee lenkille, niin pallaa ne lihakset sitten pois jostain syystä, mutta se ei pidä paikkaansa. Että kyllä täysin hyvin voi näitä yhdistää. Voi käydä kävelyllä juoksemassa. Niin kuin esimerkiksi crossfitissäkin yhdistellään paljon sitä, että on sitä voimaharjoittelua ja sitten kestävyys aerobista harjoittelua. Ja jos mietit tämmöisen peruspunttitreenin ulkopuolella oikeastaan mitä tahansa urheilua, niin ainahan siellä tulee näitä molempia. Et ei se ole pelkästään sitä voimailua. Eli voi tehdä jopa sillä tavalla, että on samassa treenissä sekä lihasta kasvattavia asioita että rasvaa polttavia asioita. Voi tehdä jotain sirkuittitreenejäkin, jos haluaa just semmoista yleiskuntoa, nimenomaan conditionia kehittää, niin siihenhän semmoiset yhdistelmätreenit on tosi hyviä. Mutta siinä on totta kai sitten se huono puoli, että sitten sitä yhtä tiettyä ominaisuutta ei jaksa treenata niin hyvin. Että kyllähän se, jos sinä haluat nimenomaan vaan lihasta kasvattaa, niin sitten se kannattaa pelkästään siihen keskittyä se treeni. Ja jos haluat pystyä juoksemaan mahdollisimman kovalla teholla, niin silloin se kannattaa olla pelkkä juoksutreeni. Niin siitä syystä itse teki sinne kuitenkin erillään eri treenit, mutta saman treeniviikon aikana niitä voi kuitenkin olla täysin hyvin. Voi käydä tekemässä kuntosalitreenejä ja sitten eri päivänä käydä juoksemassa ja niin edelleen. Se missä vaiheessa ne lihakset voi sitten pallaa pois on, että jos se kulutus sitten menee niin valtavan isoksi, että ei saa syötyä tarpeeksi tai jos paino puttoo hyvin nopeilla tahilla, niin silloin siellä voi pallaa sitä lihastakin pois. Ja niin kuin just sanoin se, että jos ajatellaan vaikka semmoinenkin tilanne, että käy juoksulenkillä ennen kuntosalitreeniä, niin kyllähän se todennäköisesti vie voimia pois siitä salitreenistä, varsinkin jos on jalkatreeni, niin sillä tavalla maalaisjärjellä ajattelee se yhdistelemisen. Mutta nyt sitten tarviiko olla tällä niin sanotulla pulkilla, jos haluaa lihasta kasvattaa. Että jos, kun tämähän on melkein kaikilla ihmisillä tämä tavoite, että tulisi lisää lihasta ja palas rasvaa pois. Eli se nimenomaan kiinteytyminen näyttää sporttiselta. Niin jos haluaa kasvattaa lihasta, niin tarviiko sitä varten sitten syödä niin paljon, että sitä rasvaa kertyy? Niin ei välttämättä. Jos oot ihan aloittelijapisteessä, aloitat treenaamaan kuntosalilla ja samalla siistit sinun syömistä, vaikka oisit ihan miinuskaloreillakin, niin on täysin mahdollista, että tulee lisää lihasmassa. Ja tästä syystä ei kannata myöskään liikaa siihen vaakalukemaan keskittyä, että se on täysin mahdollista, että se, että sulla pallaa kropasta pois rasvaa, mutta se vaakalukema ei putoa sille, mitenkä oot halunnut, koska tulee sitä lihasta lisää, joka siellä painaa. Mutta tosiaan, jos on huomattavan paljon ylipainoa lähtötilanteessa, niin se keho käyttää sitä rasvaa kyllä energiaksi siellä, että ei tarvi siinä vaiheessa ruveta pulkkaamaan erikseen. Että voi tosiaan keskittyä vaan siihen, treenaa kunnolla ja diettaa samalla, niin hyvä lopputulos. Mutta sitten kun ei ole enää aloittelija, ja mitä kokeneempi treenaaja on, niin sitä enemmän korostuu sitten se, että on järkevää vuorotella sitä, että on just se niin sanottu pulkkaus, jolloin syödään sitten reippaammin, jotta jaksaa treenata kunnolla ja on siihen lihaskasvun energiaa. Ja siinä todennäköisesti sit hieman kertyy sitä rasvamassaakin kroppaan, niin sitten erikseen otetaan se dietti, jolloin sitten pyritään säilyttämään, ylläpitämään se saatu lihasmassa ja polttamaan sitä rasvaa pois. Ja sitten on se
kiinteä lopputulos. Ja näitä kahta vuorotellaan niin kauan, kunnes on semmoinen kroppa, mihinkä on tyytyväinen. Ja sitten voi olla vaan semmoisessa ylläpitovaiheessa. Ja totta kai ihan nyt yleensä käy sillä tavalla, että ei ole koskaan tyytyväinen. Mutta tosiaan yleensä kokeneet treenaajat, niin näitä kahta vuorottelle. Et sillä tavalla se, jos on yrittää vaan semmoisessa ylläpitovaiheessa, että ei, niin kuin ei syö tarpeeksi, että jaksaa treenata kunnolla. Ja niin kuin, että pelkää sitä, niin kuin haluaisi kasvattaa lihasta, mutta pelkää sitä, että tulee rasvaa kroppaan. Niin sitten, että on semmoisessa keskivaiheessa, niin siinä saattaa käydä sille, että junnaa vaan sitten paikallaan, eikä etene kumpaankaan suuntaan. Ja nyt tietysti sitten se, että mitenkä pitkiä nämä kaudet nyt sitten kannattaa olla, niin sen omaan tavoitteen mukaan, että kumpiko tuntuu olevan tärkeämpi prioriteetti, ne isot lihakset vai se kiinteytyminen, niin sillä tavalla voi sitä miettiä tosiaan sitä kausien pituutta. Ja se pulkkauskaan, niin se ei kannata olla mikään semmoinen sikapulkki, että tulee niin kuin varsinaisesti lihavaksi. Että sitten joutuu dieettaamaan kovempaa, mutta se, että pikkusen siellä maha kasvaa, niin se kannattaa kuitenkin hyväksyä, että se on silloin jaksaa treenata paremmin. Ja tosiaan, että silloin kun on se pulkki, niin silloin keskittyy vaan siihen lihasten kasvattamiseen, ei liikaa murehi sitä, että tulee sitä rasvaa kroppaan. Ja sitten kun diettaa, niin sitten keskittyy lähinnä vaan treeneissä tekemään semmoista ylläpitävää treeniä. Et silloin ei murehi siitä, että pitäisi saada ennätyksiä salitreeneissä. Et lähinnä vaan ylläpitävää treeniä ja keskittyy siihen rasvan polttoon. Niin silleen kannattaa ne selkeästi päättää, mikä tällä hetkellä nyt on se tavoite. Mutta tosiaan, jos on ihan aloittelijapisteessä, niin ei tarvii niin pitkälle murehtia sitä hommaa, että ruppee vaan tekemään. Ja sitten miettii myöhemmin pitemmälle sitä hommaa. Mutta siinä se yksinkertaisuudessa on se vastaus. Ja jos tarkempia ohjeita kaipaat siihen, mitä sillä salilla nyt kannattaisi treenata tai miten kannattaisi syödä, niin minä teen PT-valmennusta täällä Kuopiossa. Mulla on oma pieni kuntosali, missä voidaan täysin omassa rauhassa treenata. Ja sit mulla on myös muutama valmis treeniohjelma ja ruokavalio, joita voi sähköpostin välityksellä tilata. Tsekkaile minun nettisivuilta kuntofix.fi lisätietoa niistä. Ja palataan asiaan seuraavissa videossa. Moi!